on monia erilaisia ihmisiä ja niitä isoisia ja... Ja kaikki ei tunne toisiaan, niin... Niin siinä vähän niinku sulaudutaan, voiko sen niin sanoa? Joo, siinä kaikki kaverustuu keskenään pikkuhiljaa, joo. Ja sitten kaikilla alkaa olemaan paljon mukavampaa. Se on se tavoite. Ja se alkaa siinä toisen, kolmannen päivän mittaan, niin se tulee niinku toiseksi kodiksi. Voisin sen. Me oltiin vaan omissa huoneissa ja ei oikein liikuttu mihinkään niin. Ja nyt me ollaan tässäkin on yksi ystävä ja tai no, en mä tiedä kuinka ystävä se on, mutta... On tuli meidän huoneeseen, kun mä oon suihkuessa, niin en makaamaan sen. Siis, joo. Ei siinä. No, niin. Siinä kai se oli aika pitkälle. Noihin aikoihin palasin, jotain itsestäni oivalsin. Haluatko sanoa jotain? No, mä sanon vaan, että oli hyvä rippikoulu ja aivan mahtavaa homma, kun oli tämmöinen kokemus. Tuun kyllä ensi vuonna takaisin. Ei ketään luotua yksin kulkemaan, ei toivosta luopumaan. Ei ketään luotua yksin kulkemaan, siis tulkaa. Go on.